Mihin me ollaan menossa? Sappeelle. Yes. Moro. Parasta mitä on! Moro. Moro. Komea mylly. Haluatko sä nähdä matosia? Lähdetäänkö uittaan tonne mäkeen? No niin, millaista hommaa oli alamäki pyöräily sitten taas? Mennäänkö Icebreakeri? Wow, joo. On kuraa. Joo, olihan siellä vähän. Vähän oli. Otetaan päivän kökkäre uudestaan. Se on kakkaras näytä. Wow! Ai saata. Tässä on tää löllykkä. Wow. Tuntuupas mutkaa jotenkin vaikealta. Tätä ei uskalla kyllä hypätä, kun se on jotenkin niin outo. En tiedä. Eikä tätäkään kyllä. Oi, kauhea patti tästä. Tässä on niinku pakko jarruttaa vaan, muuten tänne tulisi niin kova. Ei oo kyllä vanhaksi tulemista. Nyt on sunnuntai. Ja tuli käytyä perjantaina. Ei voi edes sanoa, että viihteellä. Käytiin vaan parilla bissellä ja istumassa iltaa. Ja lauantaina oli ihan hirveä krapula. Ja pääsin varmaan 7 illalla niin kuin sängystä nouseen käytännössä vasta. Ja viekin on ihan sikapaha olla. Selitän! Tämähän on blogi, tai siis vlogi.
Joo, siis tämähän on Petterin syytä, minkä takia mulla on paha olla. Meidän piti eilen mennä Laajavuoreen ja sit me ei mentykään, kun Petteri oli vähän kipeä. Ja sit mä jouduin menee kapakkaan perjantaina. Niin siksi. Vähän on kosteita täälläkin. Joo! Joo! Nyt jää nää kyllä. Oh, pientä peräkorkeata. Ja tämähän tulee täältä. Se oli hyvä se mutka just ennen sitä. Mut en mä niin kovaa tuu kuin sä, en mä uskalla tätä ajaa. Toi kylttikin on kaatunut. Bleh! Kiva roila. Onkohan kamera ihan paskas? Ei oo niinku... Joo. Ei vittu. Ei. Ihan sairasta. Ai. Oispa jalka kunnolla polkima. Aika moista työstämistäkin. Ei vittu. No ei oo kivaa. Voi olla aika kurasta, mutta katsotaan. Double trouble. Tämähän on aika hyvä itse asiassa. Joo, tämähän on ihan Prime. Enduro Prime. Blee! Joo. Jep. Ei täällä mitään kuraa.
Joo. Tää on kyllä siitä. Oho. Tarviks sä apua? Ootas. Onks sä kunnossa? Joo, mutta mä pääsen irti kun pyörää tuossa mun kypärän päällä. Oota. Kova. Pyörä vaan toi. Mutta Ai siinä on joku oksa. Siinä on oksa sun GoPro-pidikkeessä. kato. Mato siinä siellä. Saaks sä Lauri siitä sen oksan pois siitä Petterin kypärästä? Tää tonnin Noin, nyt se on kova. Sun kannattaisi ottaa toi näitä tilanteita varten toi ruuvi pois. Jep. No voit kattoo sitten videolta, että mistä se oli jumissa. Joo. Onks tää nyt sitä enduroa? Tai millaista hommaa se enduro oikein? Joo, mä tuolla just ylhäällä lausuin kun lähettiin tälle, että minkälaista hommaa tää enduro oikein? Juu. Oota. Onko siellä päivityskeppi? Oli. Voimansiirron päivityskeppi. Ui. Just tässä parhaassa kohdassa. Varkaa tulee. Mä ajan sitä samaa linjaa. Tää on niin kulunut, että takapyörä otti varmaan tohon kiinni. Niin ja toi on aika liukas toi juuri tossa. En mä tiedä, siis tosta mä oon mennyt tonne. Vitun kova kyllä. Kunnon tommonen Siis oon mä saanut jonkun askeleen vissiin tähän näin. tonne Sarlakin kitaan sä vedit. Joo. Jatketaanko matkaa? Mistäs täältä nyt sit kannattaa ajaa? Jos tuleekin nyt sitten täältä Nynnylinja. Ja tämähän pitää vetää tästä suoraan. Tämähän on se Strava-linja. Eiks niin? Ja tänne. Kiva kolaus kuulu. Onks täällä ihan joku oja? Ei. Jep, siinä oli enduro-seikkailu. Olkapäällä on pieniä tunteita, mutta... Tuntemuksia. Joo. Okei. Toi sama olkapää. Sano sille, että turpa kiittää ja saat nukkua seuraavan yön hangessa. Tohon se oksa oli jäänyt. Pitäisikö sun ottaa tää pois? Joo, ei sitä saa ottaa pois, koska nää on semmosia kiinalaisia kiinnikkeitä, niin se ei kestä sitä, että sitä painetaan tästä. Ei hidasta!
Mä vaan uskallan näitä hyppyreitä hypätä. Ei mä yritä mun. S-linja. Maailman turhin nokkata. Wow, toi vaan syvenee toi monttu. Wow! Supersalmiakki. Täällä oli varmaan joku vesipullo jossain. Yes. Moro. Moro. Kovaa. Onks tää nyt viimeinen kesäpäivä? Tän jälkeen tulee vaan vettä ja... Puukkoja. Niin. Verisiä puukkoja taivaalla. Mä olin jotenkin kuvittelin, että tänään olisi ollut ihan kuiva päivä täällä, mutta... Niinhän tää onkin. Tämähän on ihan kuivaa mutaa. Laattaa. Kaakeli. Matosiin. Muulla tavalla. Moro. Moro. Joko ono mennään. Joko ono mennään. Haluaako hiski myllyttää ihan täysiä Hiskihän mankeloita? haluaa myllyttää. Mä luulen, että se on varmaan ihan sellaista mutavellia se alku tossa, mutta Strava-pätkähän ei ala vie siitä. Haluatko sä myllyttää eilä vai haluatko sä tulla perään? Ihan sama. Ihan sama. Hei, mennään Petterin junalla. Okei. Olen ollut pitkään aikaan Petterin kanssa pyöräilemässä, niin... Ei ollut edes paha. On tää vähän paha. Hyvin uppoo tonne kyllä. Häh? No niin, siitä lähti Strava-pätkä. Mene. Yes! Hyi vittu! Joutuu ottaan täältä. No tämähän on nyt vastaa niinku todellisuutta sitten. Kova. Joo, kiva! Mä en tuu siitä. Tosi, ei toi ollut yhtään sen parempi. Ei jumalista. Blee. Oho. Pahan kuuloisia ääniä. Tulee pyörästä.
Wow! Etupyöräluisu. Huhhuh. Ei. Ei. Näin ei oo ikinä käynyt. Voi. Nyt on kova työ. Mä joudun taluttaa. Tuliko pomi? Ei tullut. Bleh. Pyörät rupee oleen pestynä. Lauri laittaa katolle Petteri Oijo. Rupee olemaan tää kesä lusittu. Niin rupee. Koska tästä eteenpäin on luvattu vaan sateita ja myrskyjä ja syksyä. Viimeinen kesäpäivä. No mitä? Myrkkyä taivaalla. Myrkkyä. Viimeinen kesäpäivä.